päivä toisiaan. Tänään taas tikkun kaukon ihme, erä aamun bonjour. Taas tuolla leipuri tuo leipää jälleen, kuin ennenkin ne myydäkseen. Niin kun joka aamu hän leipoi yhden lämpimän, kylän asukkaille näin. Huomenta, monsieur. Kirjakauppaan. Tuli juuri aivan ihanan kirjan. Pavun varresta ja hirviöstä. Avustaa. Marie, Saint-Blanc, pian nyt. Ja tuossa kulkee taas se pouto. Siitä niin paljon, se on sinun. Ehdottomasti. Okay.